No niin, hieno homma. Hyvää huomenta vaan kaikille ja ilo olla täällä neulapäivillä. Taitaa olla kyllä mulle ensimmäinen kerta. Ja tämä on myös kiva nyanssi, että nyt tästä näköjään alkoi neulapäivien kansainvälistyminen, että pitääkö sitten jatkossakin ruveta järjestämään tähän joku ehkä semmoinen kansainvälisyyssessio kylkeen. Se voisi olla aika hyvä ajatus. Ja siinä yhteydessä voitaisiin ajatella, että me opittaisiin myös muilta ehkä ja voitaisiin näitä meidän hyviä käytänteitä viedä sitten eteenpäin. No hyvä. Mietin, kun tuli kutsu tulla näitä päiviä avaamaan, että minkälaisia muistoja mulla on itsellä niin kuin neuvolasta. Et mä niin kuin ajattelin, että mä rupesin kaivelemaan omaa muistia niin kuin lapsuudesta. Mitä mä muistan neuvolasta niin kuin omasta lapsuudestani. Ja tietenkin sitten toisaalta sitä voi jumpata sitä muistikuvaa siinä vaiheessa, kun on itse ollut vanhempia käyttänyt omia lapsia neuvolassa. Ja sitten on tietysti jossain vaiheessa tullut työskenneltyä neuvolassa kyllä neuvolalääkärinäkin jonkun verran. Ja sitten on tullut toimittua sosiaali- ja terveyspalveluiden johtotehtävissä. Niin kuin aika monelta näkökulmalta sitä neuvolatoimintaa voi sinänsä tarkastella. Mutta jos siihen lapsuuden juttuun palaa, niin jossain joku taisi todeta, että vastikään, että lapsille palvelut ovat ihmisiä. Ja mun mielestä hyvä lause, mutta mä en valitettavasti muista kauhean paljon sieltä omasta lapsuudestani niitä neuvolan ihmisiä. Ilmeisesti he olivat kuitenkin niin kuin turvallisia ja hyviä, koska ei ole jäänyt mitään erityisiä mielikuvia mieleen. Mutta sen mä muistan, että se neuvolan rakennus oli semmoinen vanha pieni kivitalo ja sen siellä kivialassa oli se, silloinhan puhuttiin terveyssisaresta, niin hänen työtilansa. Ja jos ei muuta tule mieleen, niin nykytermein, niin pienessä miehessä taisi olla silloin vähän rokotusvastaisuutta. Mutta siitäkin hyvin selvittiin ja rokotusvastaisuudet on ainakin meikäläiseltä hävinnyt kyllä jo, tai ei koskaan sen jälkeen niitä sitten oikeastaan ollutkaan. Mutta tämä on siinä mielessä mun mielestä, ja kannustaisin teitäkin muistelemaan ehkä niitä omiinkin kokemuksianne asiakkaana ja palveluiden käyttäjänä, koska sillä on vaikutusta vähän myöskin siihen, että miten me sitten mielletään se oma roolimme siellä ammattilaisyhteisössä näitä hienoja palveluja toteuttaessamme. No pikkusen sitten ehkä vähän kuivakampaan asiaan, että me on tietysti te kaikki hyvin tunnettu ja tiedätte sen, että sote- ja maakuntauudistus tähän maahan väännetty pari hallituskautta ja nyt näyttää uhkaavasti siltä, että valuu vähintäänkin toteuttaminen ja toimeenpano nyt sitten niin kuin vielä uudelle hallituskaudelle. Tässä kehitystyössä, joka on kuitenkin edennyt näiden lainsäädäntönäkökulmien vaikeasta päättämisestä huolimatta aika lailla mallikkaasti eri puolilla Suomea, niin se on tuonut meille myöskin niin kuin uudenlaista pohdintaa siitä, että miten neuvola, jolla on hieno historia, se on päivittynyt ja seurannut aikaansa se toiminta, niin miten se sijoittuu sitten siihen perhepalvelujen kenttään siinä uudessa rakenteessa. Ja siihen on ollut mainiona apuna kärkihankkeista erityisesti tämä LAPE, jonka yhteydessä on sitten tätä perhekeskusmallinnusta viety eteenpäin ja pohdiskeltu eri puolilla Suomea niitä käytännöllisiä ratkaisuja, joilla saadaan entistä paremmin neuvolatoiminta integroitua siihen muuhun lasten ja lapsiperheiden palveluihin, joita nyt tietysti on sitten lähimpänä ehkä siellä sosiaalipalveluiden puolella, mutta erityisesti tietysti varhaiskasvatuksessa, mutta myös järjestötoiminnassa, erilaisissa harrastus- ja kulttuuritoiminnoissa ja niin edelleen, joissa voidaan hyvin toteuttaa sitten sitä terveyden edistämisen näkökulmaa, joka on niin kuin mulle semmoinen lempilapsi. Et me ei olla pelkästään läheskään tietenkään, että tämä on niin kuin turhaa puhetta teille, koska te tunnette ja tiedätte tämän asian hyvin, mutta että me ei olla pelkästään niin kuin kontrollöörejä tai tarkistajia ja seulojia ja mittaajia. Me ollaan erittäin tärkeä tukitaho lapsille, lapsiperheille ja sitä kautta sitten myöskin luoda ennen kaikkea tänä päivänä tarvittavia henkisiä voimavaroja sinne perheen kaikkiin jäseniin niin, että
siitä neuvolakäynnistä, joka kattavasti edelleen toteutuu, todella kattavasti, niin siitä jää merkityksellinen ja hyvä kokemus perheen jäsenille. Ja tässä kohtaa niin kun, toivoisi tietenkin myös, että me saataisiin mahdollisimman pikaisesti nyt nämä pelikirjat kuntoon, eli se lainsäädäntö eduskunnasta ulos. Mä oon ihan varma siitä, että meidän maakuntien ja alueiden sote-johto ja siellä olevat toimijat ja myöhemmin sitten myöskin maakunnalliset päättäjät pystyvät ja osaavat tehdä kyllä siitä palvelujärjestelmästä ja rakenteesta sellaisen, että hyvälle toiminnalle, merkityksellisille toiminnalle on jatkossakin erittäin hyvät edellytykset. Se ei tapahdu itsestään, se ei tapahdu sillä, että tulee vain ne lait. Toimeenpano vaatii johtamista, se vaatii yhteistyötä, se vaatii paljon yhteistä keskustelua ja sitä kautta myöskin sitten jatkuvuutta siihen, että muun muassa neuvolatoiminnan hyvä tulevaisuus on taattu myöskin tulevalle 100 vuodelle. Ja eli jo nyt tämän valmistelun aikana tämmöinen eri ammattikuntien, eri hallinnon alojen yhteistyö, niin se on mennyt hyvään suuntaan. Ja se, että jo ne maakunnat, joissa on tänä päivänä menty siihen maakunnalliseen kuntayhtymämalliin, niin on osoittaneet sen, että se niin sanotusti suuremmille hartioille asioiden vieminen tuottaa tasalaatuisemman, paremmin kohdentuvan, ikään kuin yhteisellä formaatilla tehdyn palvelun sille koko alueelle, joka on tietysti niin kuin esimerkiksi eriarvoisuuskehityksen näkökulmasta aika tärkeää. Ja tänä päivänä meillä on noin 140 sote-järjestäjää, ja nyt sitten kun siitä oltaisiin menossa siihen 18, niin sillä on iso ero kaiken näköisen yhteistyökeskustelun ja erilaisten palvelumuotoilullisten seikkojen lanseeraamisessa ja implementoinnissa. Aika eri asia puhua 140 kuin 18 kesken esimerkiksi. Plus sitten vielä siihen mukaan tuleva yhteistyöalue, jonka varaan toistaiseksi ei ole vielä kauhean paljon osattu rakentaa, mutta esimerkiksi nämä osaamis- ja tukikeskuskysymykset, jotka ovat niin kuin erityispalvelutyyppisiä, niin ne on erittäin mielekästä ja järkevää rakentaa sille yhteistyöalueelle yhdessä. Neuvolapalveluissa, niin kuin tässä on jo puhuttu, niin asiakastyytyväisyys on huippuluokkaa. Puhuin äsken tuosta palveluiden yhdenmukaistamisesta ja siitä tavoitteesta, joka on myöskin niin kuin säädösten pohjalla piakkoin julkistettava neuvolaselvitys myöskin näitä asioita osoittaa viedyn oikeaan ja hyvään suuntaan. On merkille pantavaa, että neuvolatoiminnan kattavuus on yli 99%, ja kysymyksessä on kuitenkin vapaaehtoinen palvelu. Se on aika kova luku. Arvo Ylppö olisi aika tyytyväinen varmaan tästä. Ja kyllähän varmaan se viesti on mennyt sinne hänenkin maailmaansa. Mutta aina on varaa parantaa. Vaikka meillä onkin erittäin hyvä ja oikeaan suuntaan viety tilanne, niin maailma muuttuu. Ihmisten tarpeet, näkökulmat, elämäntilanteet vaihtelevat ja sen takia täytyy elää ajassa. Ja siinä mielessä yhteiskunnan muuttuminen ja kaikenlaiset ilmiöt ilman muuta vaikuttaa myöskin neuvolapalveluihin. Vaikkapa nyt sitä kautta, että kuinka me lapsille ja perheille erilaisia elämän ilmiöitä, josta ilmastonmuutoksen kaltaisesta vaikeasta asiasta lähtien yhdessä käydään läpi ja selitetään. Me helposti ajatellaan ja mietitään paljon tämmöisiä teknisiä kysymyksiä työn tekemisessä. Yksi kollega aina sanoo, että jokaiselle on niin kuin tehtävänä sen oman työn tekeminen, mutta siihen liittyy toisena ihan yhtä tärkeänä osana oman työn kehittäminen. Ja mä niin kuin tässä tilanteessa, jossa me suomalainen hyvinvointi on kuitenkin kohtuullisen tasa-arvosta, somaattisia seulontatarpeita ja somaattisten sairauksien
esiin ja niiden löytämistä, niin sitä ei pidä unohtaa. Siinä pitää taidot olla kohdallaan tulevaisuudessakin. Se on ihan neuvolan yksi perustehtäviä ja se ytimessä. Sitä ei saa unohtaa. Siihen pitää koulutuksessa ja perehdytyksessä ja täydennyskoulutuksessa edelleen jatkuvasti panostaa. Mutta sitten toisaalta, kun somaattiset sairaudet on kohtuullisen hyvin hanskassa tänä päivänä, niin sitten meillä on tilaa enemmän toimia tässä psykososiaalisessa kentässä. Ja siinä tullaan taas esimerkiksi juuri näiden henkisten voimavarojen vahvistamiseen ja promovoimiseen. Mä en tiedä, teistä varmaan moni on tullut tuolta jostain vähän etäämpää, kun tämä Helsinki on täällä vähän syrjässä. Tänään mun Hesaria lukiessa panin merkille, että Microsoftille oli palkattu uusi pomo, ja kun Hesarissa oli sitten haastateltu häntä tekoälystä, niin hän sitten niin kuin vähän toppuutteli ja sanoi, että ei se tekoäly nyt mitään niin ihmeellistä tule olemaan, pikemminkin se jättää entistä enemmän tilaa ihmisten välisen psykologian, sosiaalisuuden ja tunneälyn käytölle. Ja tässä kohtaa mä haastasin teitä niin kuin pohtimaan, varmaan sitä on tehty tähänkin asti, mutta entistä enemmän myöskin sitä, että millainen niin kuin sanoisi, terapeuttinen ja terveyden edistämisen persoona itse kukin siinä omassa työssään on. Siellä neuvolassa tapahtuu perheen kohtaamista, ihmisten välistä kohtaamista, toivottavasti mahdollisimman niin kuin tasa-arvoisessa asetelmassa ihmiseltä toiselle ja ihmisiltä toisille. Silloin ei ollenkaan vähän merkityksestä, että millä tavalla asioita esitetään, millä sanoilla, ilmeillä, eleillä kommunikoidaan. Tämä on vähän samaa asiaa, kun mä äsken tuossa mietin sitä, että mitä muistaa niistä ihmisistä, joita on jossakin lapsuudessa vaikka neuvolassa kohdannut. Samalla tavalla vähän näihin teemoihin perustuu mun mielestä niin kuin semmoinen näkökulma, että kuka oli hyvä opettaja. Jokainen voi suorittaa oppitunnin teknisesti hyvin. Mutta siinä on sitten eroja, kuinka oppilas kohdataan ja kuinka se oppi niin sanotusti menee niin kuin psykologisessa mielessä perille. Ja tällaisiakin ikään kuin puheen pitämisen ja kommunikoinnin taitoja voi harjoittaa. Ja tässä olisi varmaan tilaa niin kuin tulevaisuudessa entistä enemmän vielä sitten auttaa nimenomaan lapsia ja lapsiperheitä näissä monesti aika vaikeissa psykososiaalisissa tilanteissa, joita elämä tuo tullessaan. Ja tätä auttaa myöskin se, että me saadaan tätä, paljon puhutaan tiedolla johtamisesta. Ja nyt sitten kun me tehdään niitä erilaisia kyselyjä ja seulontatietoja ja muuta, niin mitä automaattisempaa sen tiedon tallentaminen ja koonti on, mitä enemmän me saadaan niin kuin ehkä perheet tekemään sitä tykönänsä erilaisilla sähköisillä ja vermeillä ja niin edelleen. Ja sitten kun ne menee sieltä erilaisiin purkkeihin, joista voidaan tehdä koosteita ja ennusteita ja niin edelleen Big Datan kautta sitten aikanaan, niin sitä enemmän jää tilaa tälle äsken mainitulle kohtaamiselle. Ja siinä on niin kuin mun mielestä yksi sellainen kehityssarka, joka tulevaisuuden tarpeita edelleen palvelee ja tuo todennäköisesti ihmiset entistäkin motivoituneemmaksi käyttämään tätä mainiota vapaaehtoista palvelua nimeltä neuvola. Lapset ja lapsiperheiden asema on tietysti ihan oleellinen meidän yhteiskunnassa. Se on tulevaisuuden ilmiö. Meillä on Euroopan vanhenevin kansakunta. Meidän suomalaisen hyvinvointimallin ylläpito tarvitsee uusia osaajia. Ja siinä mielessä niin kuin syntyneiden määrän aleneminen, työvoiman saatavuuskysymykset, niin nämä on tämmöisiä yhteiskuntapoliittisia aika isoja ongelmia, joiden suhteen on mietittävä yhdessä ratkaisuja. Ja siinä mielessä on niin kuin tärkeää, että me pystyttäisiin valamaan ihmisiä tulevaisuuden toivoa. Me pystyttäisiin yhdessä näkemään, että maailmassa on todella paljon positiivista ja näkemisen ja elämisen arvosta. Ja sitä kautta saadaan myöskin niin kuin lapsiperheet ajattelemaan, että ei ainakaan niin kuin lapsen teon esteenä olisi
sen tyyppiset asiat, joissa sitten vaikkapa lapsiperheiden tuki tai apu tai tekniset kysymykset, että ne olisi jotenkin esteitä siihen, että ei uskalleta lähteä perheen lisäykseen. Vaikka maailma muuttuu, niin itse kullekin, erityisesti tietysti omat lapset, on tärkeimpiä asioita maailmassa. Te neuvolatyön ammattilaisena saatte olla mukana perheiden ja lasten kasvussa. Työ on tosi tärkeää. Ihmiset on sen osoittanut tällä kulutuskäyttäytymisellään ja niillä arvioilla, joita neuvolatoiminnasta säännöllisesti pyydetään ja kysytään. Tuette vanhempia. Teihin luotetaan ja neuvolatyötä arvostetaan tosi korkealle. Ja vastavuoroisesti ajatellen siellä varhaislapsuudesta ja jo tietysti syntymättömän lapsen huollosta lähtien luodaan se elämänpolku, jossa ne perusolosuhteet, joissa aineellinen hyvinvointi on turvattu, mutta sen lisäksi se kasvaminen sosiaalisesti ja psykologisesti yksilöksi, joka pystyy saavuttamaan oman arvon tunnon, tulee uteliaaksi maailmasta ja pystyy elämään mielekästä elämää kohdatessaan myöskin kanssaihmisiä. Niin neuvolatyöllä on tässä niin kuin todella iso merkitys, että kuinka se elämänpolku sieltä sitten lähtee. Ja tällä työllä ja tällä tiellä on hyvä jatkaa. Senkin tuossa jostain aamun twiiteistä huomasin, että tällä viikolla oliko se isäviikko. Ehkä siitä sen verran, että on hyvä muistaa myöskin ne isät ovat tärkeitä perheen dynamiikassa mukana olemaan ja lasten roolimalleina. Tähän liittyy jonkun blogin, minkä luin, se oli joku opettajan tekemä eilen, jossa hän peräs jotain vähän samantyyppistä niin kuin asetantaa tuonne koulumaailmaan, joka oli silloin, mä muistan kuinka paljon siitä on aikaa, kun neuvolan terveydenhoitajat kulki ja kouluterveydenhoitajat sellaiset teepaidat päällä, että rajat on rakkautta. Olisiko joku 15 vuotta, 10-15 vuotta. Niin hän jotenkin sinne koulumaailmaan kaipasi nyt sitä samaa teemaa, että rajat on rakkautta. Että siellä niin kuin opettajat ei enää ole välttämättä nykykoulussa niin kuin aikuisen roolimalleja niille koulukkaille, opiskelijoille, koululaisille. Vaan siellä kaikki on ikään kuin kavereita keskenään. Se opettaja niin kuin kaipasi, että edelleen tarvitaan, aikuisten pitää olla aikuisia ja lasten pitää olla lapsia. Ja sitä kautta niin kuin kasvetaan siihen aikuisen rooliin, kun nähdään se kuitenkin sopivalla tavalla auktoriteettina. Ja tässä kohtaa myöskin niin kuin tietysti kasvatuksen, opetuksen ammattilaisten kanssa tehdään yhteistä työtä, eikö niin? Mä katsoin, tuo ohjelma on teillä hieno, hyvin monipuolinen ja on mainiota ottaa se kaikki anti irti, mitä nyt näistä kahden päivän neuvolapäivistä saatavilla on. Varmasti olette lähtenyt tänne monenkinlaisin tavoittein, mutta kiitos siitä, että olette tullut ja toivon teille täällä hyviä, yllättäviä kohtaamisia kollegoidenne kanssa käyttäkää hyödyksi se mainio anti, jonka päivät teille tuo. Kiitos puheenjohtaja. Nousta aina seisomaan, niin